Tervetuloa uuteen videoon ja tänään puhutaan julkisten lasten harvinaisista nimistä. Eli siis sellaisista nimistä, mihin sä et törmää joka päivä. Ja aika moni varmaan ihmettelee, mikä tää studio on, mutta sairaustapausten vuoksi meidän pitää nyt kuvata täällä mun kotona. Mikä homma? Elon Musk sekoitti pakkaa antamalla sen vastasyntyneelle pojalle nimen, joka on niin eriskummallinen, että se on noussut otsikoihin ympäri maailmaa. Tällä videolla mä käyn läpi muitakin harvinaisia nimiä, joita julkkikset on antanut niiden lapsille. Aloitetaan tietenkin tästä Elon Muskista, eli Elon Musk ja hänen vaimonsa kertoi viime viikolla saaneensa lapsen, ja tässä asiassa ei tosiaan ollut mitään outoa, ennen kuin Elon paljasti vastasyntyneen lapsen nimen. Elon ilmoitti kuudennen lapsensa nimen olevan XAEA-12 Musk. Ja joo, mä en todellakaan tiedä, mitä toi lausutaan, joten mä en ees yritä. Lapsen äiti on sit antanut lausumisohjeet somessa, eli sanot ensin X, ihan niin kuin se kirjoitetaan, sitten AI, ihan kuten sanot kirjaimet A ja I. Nää neuvot pätevät kyllä vaan englanninkielistä ääntämistä varten. Elon ehti sit puolestaan ohjeistaa jo jotain ihan muuta. Nimittäin Joe Roganin podcastissa hänen mukaansa AE pitäisi lausua Ash. Ja joo. Sitten meillä on Frank Zappa. Frank Zappa oli musiikin monitaituri ja popkulttuurin kulttihahmo, joka tunnettiin musan lisäksi vaikuttavista viiksistä. Zappa ei tykännyt auktoriteettihahmoista ja antoi lapsilleen sen mukaiset nimet. Eka tytär sai nimekseen Moon Unit, eli kuuyksikkö. Frank Zappan vaimo Gail Zappan mukaan Frank oli sanonut, että tytölle tulee nimeksi joko Motorhead tai Moon. Ja oli ilmeisesti helppo päättää, kumpi siitä tuli. Ja sitten tämä yksikkö, eli Unit, kuvastaa heidän perhettä. Sitten tuli poika, joka sai nimen Dweezil. Gail Zappan mukaan se oli Frankin pojalleen keksimä lempinimi, josta tuli tälle sitten virallinen nimi. No, seuraava muksu sai ihan tavallisen turkkilaistaustaisen nimen, nimittäin Ahmed, joka tarkoittaa suuresti ylistetty. Kuitenkin tääkin oli Gail Zappan mukaan kuvitteellisen hovimiehen nimi. Nuori lapsi, joka oli tyttö, sai nimekseen Diva Thin Muffin Zappa. Tää oli Gail Zappan mukaan siksi, että hän oli vauvana tosi kova ääninen. Zappa sanoi 70-luvulla, että nämä hänen lapset on muutakin ainutlaatuisia, niin miksei antaisi niille ainutlaatuisia nimiä. Jokainen näistä nykyään aikuisista Zappan lapsista on muuten joko muusikko, taiteilija tai näyttelijä. Tai sit näitä kaikki. Seuraavana meillä on räppäri Cardi B. Cardi sai pari vuotta sitten tyttären räppäri Offsetin kanssa. Tän tytön nimeksi tuli Kultur Kiari Sefus. Fanit pohtivat, että liittyykö tämä nimi jotenkin Offsetin räppitrion Migosin albumeihin, joiden nimet on Culture ja Culture 2. Mutta Cardi B kirjoitti Twitterissä, että anything else would have been basic. Eli kaikki muut vaihtoehdot olisi ollut liian tavallisia. Kommentoit tässä välissä, että jos sä saat joskus lapsen, niin minkä nimen sä aiot antaa sille? Ootsä miettinyt yhtä? Tää seuraava on ihan huikea näyttelijä Jason Lee, jonka suurin osa varmaan tunnistaa My Name is Earl-sarjasta. Hän antoi 2005 pojalleen nimeksi Pilot Inspector. Jason Lee on kommentoinut tota jännää valintaa sanomalla, että toi nimi syntyi yhdestä indie rock -biisistä, jossa lauletaan He's simple, he's dumb, he's the pilot. Ja tosta sit hänen vaimonsa kanssa keksi antaa ton nimen heidän muksulleen. Ja siis, eihän se itsenään Pilot Lee kuulosta mitenkään kummalliselta, mutta kokonaisuutena kaiken kaikkiaan hieno. Sitten meillä on Kanye West ja Kim Kardashian, ja he ovat myös nimenneet lapsensa mielikuvitusta käyttäen. Heidän neljäs ja nuori lapsi syntyi vuonna 2019 ja on nimeltään Psalm, ja se lausutaan Psalm. Nimi tulee kristinuskosta, se on hepreaa ja tarkoittaa uskonnollista laulua tai hymniä. Se voidaan myös luokitella uskonnolliseksi runoksi tai rukoukseksi. Kolmannen lapsen nimi on Chicago West. Nimi juontaa juurensa Kanye Westin kotikaupungista Chicagosta. Kanye on usealla kappaleellaan räpännyt chicagolaisuudestaan. Toiselle lapselleen hän antoi nimen Saint, joka tarkoittaa pyhimystä tai pyhää. Nimelle on kerrottu syyksi se, että Kim kärsi vaikeista komplikaatioista raskausaikana ja synnytyksessä, joten se, että lapsi syntyi terveenä, oli ihme.
Kanye ja Kimin vanhin lapsi on nimeltään North. Pariskunnan mukaan North on voimakas nimi. No, Kanyen anopin Kris Jennerin mukaan he nimesivät lapsen Northiksi, koska North tarkoittaa korkeampaa voimaa. Kim on kuvaillut perhettään myös hyvin uskonnolliseksi, joten nimillä voi myös olla suurempi uskonnollinen merkitys kuin mitä me kuvitellaan. Sitten on julkiskokki Jamie Oliver. Jamie Oliverilla on 5 lasta, ja heidän nimet ei ole perinteisiä englantilaisia nimiä. Tässä 4 ensimmäisen lapsen nimet. Poppy Honey, Daisy Boo, Petal Blossom ja Buddy Bear. Ja vuonna 2016 he toivottivat maailmaan 5. lapsensa ja ilmoittivat somessa hänen nimen olevan River Rocket, joka on suoraan suomeksi käännettynä jokiraketti. Erikoinen nimi saattaa olla kunniaosoitus Jamie Oliverin ensimmäiselle ravintolalle, jossa hän työskenteli ennen rakettimaista nousuaan julkisuuteen. BBC-kanava löysi Jamie vuonna 1997 River Cafe-nimisestä ravintolasta ja tarjosi hänelle sit omaa TV-ohjelmaa. Loppu onkin historiaa, nimittäin Jamie Oliver on ruokakulttuurin yksi tunnetuimmista nimistä. Herää kysymys, että saako Jenkeis antaa lapselle ihan minkä vaan nimen? Ja siis, kun mä tutkin tätä asiaa, niin yllättävän vähän siellä Yhdysvalloissa on tehty asiasta lakeja. Osavaltioilla on omia määräyksiä siitä, mitkä on ok, esimerkiksi symbolit ja numerot on usein kielletty, ja se, että antaisi lapselle jotenkin loukkaavan nimen. Mutta nähtävästi luovuutta saa käyttää, osavaltiosta riippuen. Esimerkiksi Elon Muskin muksunimi saattaa olla siinä syntymätodistuksessa vähän eri kirjoitusasussa kuin mitä se on mediassa ollut. No puhuttiin Jenkeistä, niin mitäs Suomessa? Suomessa homma totta kai paljon tarkempaa. Meillä on voimassa nimilaki, joka määrää, että esimerkiksi jokaisella on oltava etu- ja sukunimi. Se takaa sen, että sukunimet on suojeltuja, että kuka tahansa ei voi ottaa jonkun toisen siistiä harvinaista nimeä. Tuossa laissa määrätään myös, että sisaruksilla on oltava sama sukunimi. Etunimi ei saa aiheuttaa pahennusta tai haittaa, eikä tytöille saa antaa poikien nimeä ja toisinpäin. Jos se nimi, joka haluttaisiin antaa, on ulkomaalaistaustainen, eikä sillä vanhemmalla ole mitään erityistä syytä tai yhteyttä sille, niin ei sitä saa antaa. Ja huom, lapsen nimi ei saa olla sama kuin sen sisaruksella, eli Petteri 1 ja 2 ja 3 ei ole ok. Silti kaikenlaisia kekseliäitä nimiä saadaan Suomessakin aikaiseksi. Miltä kuulostaa Unnaluuna, Nuukoliver, Ninnuiida, Tilli, Jymy tai Ruusumarja? Nämä on kaikki laillisia suomalaisia nimiä. Ja siisteikin vielä. Ja kaikenlaista meilläkin on kyllä kokeiltu. Deskistä löytyy juttuja nimiehdotuksista, jotka ei oo mennyt meillä päin läpi. Nyt sitten loppuhuipennus, eli viikon meemi. Viikon meeminä nähdään tällainen painon nostaja nostamassa jättimäistä vihreitä kuulaa. Tää on mun mielestä aika hauska. Kiitos kun tsekkailit videon, nähdään taas ensi videon parissa. Muista tilata kanava, jättää tykkäys videolle. Se oli Jesse, morjes!